Tämä on tiistai, maaliskuun 18. päivä 1997 ja minulla on vieraana nyt täällä Reijo Lehtovirta. Tervetuloa. Kiitos. No aloitetaan tämmöistä perusasioista, että kerro ensiksi, että missä ja milloin olet syntynyt ja onko sun perheelläsi ollut niin kuin jotain vaikutusta sun musiikin harrastukseen? No, mä oon Kotkassa syntynyt ja 16.4.35. Ja isä oli musiikki-ihmisen sikä, että hän oli harrasti laulua ja aika korkealla tasollakin. Esimerkiksi esiintyi Kotkan laulajan solistina radiossa ja tällaista. Ja hän oli kovasti innokas siihen, että mä alan. Ja siihen aikaan oli vaikea saada instrumenttia. Se oli muistaakseni 49, kun isä tällä leikatti struumaa ja hän nosti sairausvakuutusrahat, niin hän nosti mulla niillä klarinet. Aha, et siinä, se oli sun niin, ensimmäinen. Se oli niin kuin henkensä kaupalla. Joo. No joo, eli olit sä kuitenkin jo aikaisemmin innostunut siitä kyllä, musiikista. Kyllä, musiikista. Että ihan pienestä pitäen. Joo, kyllä. Joo. No 49 sait sen klarinetin, niin miten sä opettelit sitä soittamaan? Oliko sulla jotain soittotuntia? Mä olin Kotkan musiikkiopistossa pari vuotta. Ja aha, joo. Ja itse tietenkin ei sit musiikkiopistosta loppujen lopuksi paljon niin hyötyä ollut. Niin, no lähinnä teoriapuolta vissiin. Sitten soittokunnassa. Soittokunnassa kyllä, joo. Joo, muutama vuosi silloin. Olen 20-vuotiaana. Joo. No sitten sen mä tiedän, että sä soitat kuitenkin myös saksofoni, että missä vaiheessa se semmonen tuli kuvioihin? No se oli 52, kun mä olin 17 vuotta vanha ja olin kaupungin töissä Topparoikassa. Ja silloin mä ostin vähittäismaksulla alttofonia, mikä oli jumalattoman kallis siihen aikaan. Mm. Että ja siitä se alkoi sitten niinku niin sanotun jatsin soittaminen tästä fonihankinnasta. Joo. Millä tavalla sä yleensä jatsista innostuit? Kotkassahan se nyt oli tietysti aika pinnalla. No se, oikeastaan tuli vasta siinä vaiheessa on enemmän kuin pääsin ensimmäiseen yhtyeeseen. No mikä tämä ensimmäinen yhtye oli? No se oli Mauri Toivosen kvartetti, joku kvintettihän meitä oli. Joo, muistatko ketä siinä soitti? No siinä on semmosia soittajia. No Mauri Toivonen itse on olihan nyt eläkkeellä tuolla Anilakosken koulusta. Mitäs hän soitti? Hän oli pianisti. Joo. Sitten oli semmosia, mitkä ei enää nykyään soita ja on kuollut ja joidenkaan nimet ei sano mitään. No Siikasaaren Teuvo oli. Mikä soitti tenoria ja joo, aivan. Ja sitten myöhemmin Kauppisen Heikki oli sitten kuoltaja siinä toisen. Ahaa. Sitten sillä ryhmällä niin mä pyörin tuonne 55 vuoteen saakka. Niin tehtiin tuommoista normaalia tanssikeikkaa. Mutta siihen aikaan soitettiin jatsia, soitettiin paljon. Joo, niin mä oon kuullut muitakin. Että niin, et siinä, oli et siinä joutui niin kun soittamaan sitä. Joo. Et en mä, niin kun, se oli täysin tahatonta. No, kävittekö te enemmän lavoilla vai ravintoloissa? Vai? Etupäässä lavoilla siihen aikaan. Joo. Mutta yhä sen ikäisiä, ettei me oikein ravintola. Eikä ravintolo siihen aikaan, ei ollut semmoista musiikkia. Aha, joo. Se oli vaan piano, viulu ja sello trio, mikä soitti viidettä. Niin, ettei ettei se ollut niinku nykyään. Ei ollut tanssiorkestereita siihen aikaan. No, miten sä muistat, oliko teillä paljon niitä keikkoja? Että kuinka monta kertaa viikossa? Kyllä, meillä etupäässä ne keskittyi tuohon viikonvaihteeseen. Se tuli lauantai ja sunnuntai oli niin kuin tanssipäivät tuolla. Joo. Varsinkin tuolla Vuoksen itäpuolella Kotkasti tää Vuoksen niskalla ja Lappeenrannan puolessa käytiin melkein joka viikonvaihde. Ahaa.
oli siellä semmoisia suosikkeja. Niin, eli yleisö tykkäs sitten. Joo. Ja ilmeisesti järjestäjätkin tykkäs, kun tilas aina uudestaan. Niin, siellä oli jumman kaikkea. Kova juhlat oli. No, muistatko yhtään, että mitä se niin kuin suurin piirtein maksettiin, että oliko se niin kuin olevinaan hyvä palkka tai huono palkka, tai olitteko te tyytyväisiä yleensä? Kyllä se oli hyvä. Mä olin siihen aikaan, mä olin kauppaopistossa jo. Kun oli lauantai, sunnuntai keikat, niin niissä sai yhteensä 8000 markkaa sen ajavusta rahaa. Joo. Just mä annoin äidille sitten puolet siitä ja itsellään oli itselleen ja loput. Ja tuntui kovin rikkaalta se olo, että sillä pärjäsi siis oikein. Joo, siis ei joutunut mitään opintolainoja ottaa. Ei päinvastoin. Niin se on. Et verrattuna niin nykyisiin palkkoihin, niin se oli aika hyvä hinta siihen. Joo, et tuntui mukavalta. Joo. No mites kun sä yleensä silloin aikanaan, kun sä rupesit soittelemaan, että kuinka paljon sä harjoittelit? Vai harjoitteletko vieläkin? Ei, kun mä en ole harjoitellut oikeastaan systemaattisesti, niin en mä ole harjoitellut. No, mutta eikö kuitenkin puhaltajien täytyy... No täytyy sitten tapauskohtainen kerrassaan. Niin, no se on kans, kun on paljon, jos on paljon töitä, niin se on, kun sen ottaa myöskin niin kuin maksullisena harjoituksena sen työntöön, niin mutta se pitää ottaa sit sillä tavalla, joo. Että jokainen ääni ja temppu, minkä niillä vehkeillä tekee, niin se on kontrollissa, että se voi vaikka tekee niin hyvin kuin osaa, ettei soita niinku läpi mitään, että kunhan tuosta aina... Niinku, että kehtaa esiintyä. Niin, se oma kontrolli on siinä, että... Ja kuuntelee ja tämmöistä. Joo. No, oot sä ollut sitten ihan... jos tulee vaikea kappale eteen, niin se harjoitellaan sitä, että se menee siinä mitään. Niin, että sitä täytyy harjoitella niin pitkään. Kyllä niitä on vaan soittu pahempia kappaleita. Joo. Niin. No miten sä, oot sä ollut sitten ihan täyspäiväinen muusikko vai onko sulla ollut jotain muita töitä? No en mä tosta 55 kun pääsin kauppaan. Ei, 152 niin... En minä muuta töitä tee. Niin, että sä oot soittanut. Niin, joo. No, oot sä tehnyt tämmöstä studiotyötä, että oot sä levyttänyt? Olen, joo. Ja sit oli pari vuotta sitten, vuosi sitten, pyysi tuolta Gramexista otteen, niin siellä oli melkein 3500 levyraitaa soitettu. No joo, siinä on jo aikamoinen ura. Niin. Kyllä. Alas niitä soittaa perään. No joo. Kestää kauan. Kyllä. Eli oot tosiaan levytyksiä tehnyt. Joo. Ja no entäs onko sulla radio- ja TV-työtä? On. Oli. Oli. Niin. Nyt siellä on nuoremmat, mitkä tekevät. Niin tietysti joo. Kyllä niitä oli 60-70-luvulla, niin oli paljonkin, että olla Pasilassa melkein. Päiviä vietettiin aika paljon. Joo. No, oletko sä itse innostunut missään vaiheessa niin säveltämään tai onko sulla sovitustyötä? Mulla on teostus. Mulla pysin kanssa siitä otteessa, oli 260 sävellystä ja sovitusta. No, siinäkin aika paljon. Joo, mä oon tuottanut levyjä ja sovittanut. Ja... Niin sä oot itse ollut tuottajanakin? No, niin, tai siis, no tuottaja. Missä tuottaja sanotaan, joku teettä, että sinä... teet tuommoiselle, kun toi Tonio ton kanssa, niin mutta no, tuottaja, niin tuottajahan se on silloin. No siinä jos hoitaa noin sovitukset ja... Ja koko sitten bändiä. Niin koko sen systeemi. Niin joo. No, on niitä joku 30 semmoista. Joo. No kun sä oot paljon esiintynyt joka puolella, niin oot sä esiintynyt muualla kuin Suomessa? No olemme ollut Sveitsissä, Bernissä pari kuukautta. Ja... No eikö sitä sitten Vesa-Matti Loerin kanssa tehtiin pari viikon rundi Ruotsiin ja sitten Arja Sarjoman kanssa 3 viikkoa tuossa 70-luvun. Ahaa. 70-luvun alussa. Joo. Herra Jumala, onko se niin? on se. Joo. Ei joku 80-luvun alussa. 80-luvun alussa. Joo.
Joo. Joo. Eli Arjen kanssa olit Ruotsissa kiertämässä sitä? Joo, se oli Riksteatterin kesäkiertue. Joo. Kolme viikkoa sinne niillä folkparketilla. Juu, justiin sen näitä. No, entäs sitten oot sä esiintynyt näillä kotimaisilla festivaaleilla? No en ole oikeastaan, paitsi Jukan kanssa. Missä se oli Pietarsaassa? No. Oulu ja tämmöistä tuossa käytiin. Ja Imatralla ja Kuopios, joo, niin on Jukan kanssa ollut. Joo, niin sä oot Jukan kanssa aika paljon suhteen. No me kerran Porissa ton Paroni Paakkunoisen konjunttu ryhmän kanssa yhden. Joo. Yhden keikan. Että semmoistakin on kertynyt. On, joo, kyllä. Joo. No mites tota, niin kun sä oot ollut koko ajan ammattimuusikko, niin sulla ei ole näitä varsinaisesti muita työnantajia ollut. Tota, et... Niin, no, mä olen soittanut näissä tanssiorkestereissa, niin kuin Reijo Taipalen ja Heino Grönin ja et heitä on tämmöisissä, niin, niin on ollut ihan tuonne sitten Arktian ravintola-hommissa tuossa 80-luvun alusta. Ja sitä ennen oli pari vuotta, kun vedettiin tuota Stadin kundia ruotsalaisessa teatterissa. Ja sen jälkeen mä lopetin niin nämä tämmöiset vakituiset bändit, ja mä olin siitä saakka ollut freelancerin, kun 85 lähtien. No kenes kaikkien kanssa sä oot soittanut? No voi voi. Niin, kerro nyt vähän. No niitä nyt on. Että helpompi sanoa, että kenen kanssa ei ole soittanut. Niin, kyllä mä olen kaikkien näiden lähinnä ikäisten ja vähän nuorempia kaikkien, joo, kaikkien kanssa kyllä soittanut. No, onko sulla ollut jotain semmoista vakituista kiinnitystä, että sä oot jonkun tietyssä orkesterissa ollut? Ja... Joo, no just nämä Reijo Taipale ja Eno Grön. Joo. Me olin Taipaleen kanssa suurin piirtein 12 vuotta. Ai sä olet niin pitkä? Joo, joo. Ja tosin siinä sitten päivä. Muut hommat siinä sivussa. Joo, oli just näitä studiokeikkoja. Joo, joo, tämmöistä. Joo. Ketäs siinä Reijo Taipaleen orkesterissa sitten soitti? Muistatko se muita? No ketäs mä luettisin, että on siis Markus Huoknuuti, Eskil Mansikka ja Ulle Viiberi ja Kauko Saari muun muassa. Joo. Ja tuota, Keijo Rosti silloin alku, heti 65 aletti silloin Taipaleen bändin kanssa 65. Joo. No. No, Ossi Vasara ja siihen vaihtui väki ja samaten Grönin bändissä, niin siinäkin vaihtui aina kiertoa. Niin, että kukaan aina jaksoja ehtii. Niin, ja aina jotakin. Jotakin tapahtuu. Joo. Mm. Tota, mites sulla nyt nykyaikana, onko sulla enemmän jatskeikkaa vai tanssimusiikkikeikkaa? No eihän mulla jatskeikkaa loppujen lopuksi ole. Mä soitan silloin jatsi, kun joutuu siihen tilanteeseen. En mä hae semmosia niin tilanteita, että koska en mä pidä itseä varsinaisena jatsimuusikkona, vaikka aika kyllä se, että näitä tilaisilla kuulostaa, kun mä soitan. En mä, se on enemmänkin tuommoista käytännön. Elikkä yleismusiikkia. Niin, että se on niin kuin, että soitat sitä, mitä missäkin tilanteessa tarvitaan. Ja kyllä mistä leipä tulee. Mä voin sanoa, että se mulla on laaja, siis se skaala. Että mä soitan niin kuin kyllä niin kuin mitään vaan. Että joo. Ettei se ole siitäkin. Joo, no mitäs sä oot mieltä, että mikä sun niin kuin yleensä musiikin tulevaisuus, jatsin tulevaisuus tai muusikkojen tulevaisuus tässä? Niin, no tässä on, no, kyllä se voi puhua kenen tahansa tulevaisuudesta. Niin. En tiedä se. Joo. Varsinkin, no nyt on jatsi ja muuta, niin se on kuitenkin aika suppea toi. Se kysyntä ja pitäisi olla sitten niin jumalattoman hyvä ja niin, että päästä jonnekin tuonne ulkomaille, että se niinku varsinaista ekonomista riemuvoittoa. Niin,
sehän siinä on. Ja siellä on siinä soittaja ja se kilpailu on hirveä joka puolelle. Mä oon monta kertaa miettinyt, että onneksi on syntynyt tarpeeksi aikaisin, että pääsin niinku jaloista pois. Ehti ottaa ne nappulat sieltä korjata pois, niin kuin tuli muut paikalle. No kysytään sinne vielä semmonen juttu, että sekin, että silloin kun sä oot alkanut soittaa, oliko sulla jotain semmosia ihanteita, ketä sä halusit vähän jäljitellä? No tai... ei, nyt oli sitten mitä siinä ruvettiin levyillä kuuntelemaan, olihan näitä. Siihen aikaan niitä levyjä, eihän niitä ollut niinku niin. Nykyään. Joku levy tuli, niin oli kauppaa näkkileikä, niin mikä et vähänkin vaikutti jatsille, toi semmonen, se ostettiin heti pois kovalla hinnalle. Joo. Kyllähän ne oli nämä. Tietysti nämä parkkerit ja muut, mitkä... Niin joo, just altistiin. Mitä nyt jos kuuntelijat, kaverit soittelee levyjä ja noita, niin... No oliko sulla jotain sitten suomalaisia ihanteita? Että oliko joku suomalainen soittaja semmoinen jo? No oli siellä. Silloin oli Antero Stenberg soitti Lindströmin bändissä. Joo. Asui mun naapurina. No niin, sekin vielä, joo. Vasta lähtiessä on tuossa näin. Eihän siihen aikaan niin... ei ihmeemmin ollut. Niin kuin ei ollut niin, niin paljon soittajia. Niin, ei niitä ollut. Ne oli tuossa ne helsinkiläiset tähdet, mitkä kävi Kotkassakin päin tanssikeikolla. Nekin kävi, kun oli Lindström ja Onni Gideonin bändit ja Olli Hämet ja muuta ne pyörii. Niin ei, niihin mahtuu niin hirveästi niitä soittajia. Niin, ei tietenkin. Niin kuin verkona nykyään on, niin tai voi valita tyylillisesti ja taidollisesti ihan ketä vaan kovien soittajia. No missä vaiheessa taas sieltä Kotkasta siirryt tänne Helsingin puoleen sitten? No se oli tuossa 60-luvun alussa oikeastaan. Se oli hommi. Mutta 57 mä olin jo tuon Pentti Tiensu ja Annikki Tähden, tuota ryhmässä. Eli 58 mä olin koko vuoden Olai Virran bändissä. Ja silloin kun hän oli oikein vielä, se oli elämänsä parhaassa kunnossa silloin laulukunnossa. Joo. Muuten tästä Olavista mä sanoin ennenkin, että se opetti minut soittamaan, kun istuttiin tai seisottiin rinnakkain lavalla, niin tämä niin kummes, kun hän laulaa ja muuta. Sitten tulee mulle välisoitto, niin eihän minä, munhan täytyy pistää sitten... Vähän paremmaksi vielä. Ei paremmaksi, mutta sillä tavalla, että hävetä, että se on nyt tulee siis sitä. Ja se opetti minun niin äänellisesti. Mä oon tehnyt 4 soolo-LP:tä soittanut siis. Ahaa. Instrumentaalikappaleita. Niin, ettei sen varsinaista jatsia niin paljonkaan instrumentaalimusiikkia. Joo. Että se aika paljon juontaa juurasta siitä, Olan opista vai edes tietämättä se sen teki. Niin. Ei siitä ollut koskaan puhetta. Minäkin olisin jäästi jälkeenpäin, että herra Jumala, niinhän se on ollutkin. No, se on ollut ihan hyvä oppia sitten. Täytyy imeä vaikutteita aina, mistä löytyy. Joo. No joo, tässä on ihan, onko sulla jotain? Siitä on aika, meillä on tuon Juha Vainio-Vainajan kanssa, meillä oli pitkä yhteinen. Hänen kanssa melkein kaikki ne teosto, mitä siellä on, melkein kaikki. Niin, että ne on... Melkein kaikki mun sävellyksiä, sovituksia. Ja hänen sanatuksia sitten. Joo. Ja sitä, mitä kesti tuommoinen parikymmentä vuotta oli. No se on myös pitkä ura. Käytiin keikolla, käytiin harjannosta ja siinä tekemässä Junnun kanssa. Ja kun sitten oli jo nämä konserttikiertueet siellä, minkä jälkeen hän sitten poistukin keskuudestamme. Joo. Tässä on sullahan on ollut... Kyllä, mä soitan, mulla on instrumentteja, mulla on huiluja, klarinettia, alttohuiluja, sopranofoni, alttofoni, tenorifoni, baritonifoni. Ai, sulla on kaikki nää. Sitten syntikka.
ja oma studio kotona. Ai sulla on kotona ja studiokin? Mä oon tehnyt siellä ihan CD-ksi saakka, siis LP-tä. No. Kyllä. No mikä sulla on kaikista mieluisin soitin? Kyllä se altofoni on niin kuin, ainakin eniten käytetty ja se on luontevi siis tuommoisiin vapaamuotoisiin keikkoihin. Niin. Sitten jos tulee semmoisia, että tarvitaan stemmoja ja muiden takia, että muita vehkeitä, niin löytyy sitten kotona takaisin. Joo. Ja soittamistaitoa löytyy. Niin, no kyllä, nämä sen verran muistissa on. Että... Joo. Vieläkö sulla jotain muuta mukavaa tulee mieleen? No, kyllähän, tietysti olisi mun poika... Ei tässä nyt muuta. Sen verran ikäisen, mutta vähän niin kuin olla ja kattele. Ja... Mm. Taiteilijaeläkkeellä olen. Ai niin, joo. Puolikkaalla. Joo. On kyllä täyttä. Jos me täydentää sitä, mutta näin, että mitenkään. Joo, paljonko sulla nykyään on keikkoja vielä sitten? No se ei ole. Sitä ei oikein tiedä. Mulla tällä kilikolla on 4 keikkaa, mutta se on ihan hyvä. Sitten on semmoisia, että 1 tai 2 tai ei ole yhtään. Ja sitten ne ei ole. Ne ei ole tuota... Sillä lailla säännöllisiä. Se ei ole säännöllistä. Joo. Mutta sehän sopii myös laiskan sorttisille miehellä hyvin, ettei mene liikaa. No niin. No. Okei, tässä oli ihan mukava jutustella. Ja tuota, kiitos niin, oikein paljon haastattelusta. Ja nyt pääpiirteet tämän sinä. Selvä, kiitos. Niin. No niin, kiitos.